Sean Huff. Huffman, Huff Daddy, Huff Dad, Huffman, Huff Amazing. Rakastan perhettäni, kotimaatani ja koripalloa. Halveksin rasismia, muiden ihmisten kiusaamista. Käteistä mulla on tällä hetkellä varmaan 40 luulen. Sanoisin, että tämmönen jenkki aamupala tyyppinen munakokkeli ja pancakesit ja bekoni. Niitä on ehkä eri asteisia. Että mä, sanotaan, että mä koitan olla suuttumatta asioista ja yritän olla mahdollisimman rauhallinen, mutta kyllähän niitä välillä tulee, että suuttuu ja silloin yleensä ehkä äänentaso saattaa nousta. Kauneinta, mitä on sanottu, että osaan ottaa muut ihmiset huomioon. Varmaan tämmönen 90-luvun tanssi kautta techno-musiikki, minkä kanssa mä oon kasvanut. Ehkä tää on semmonen guilty pleasure mulle. Varmaan 2017 EM-kotikisat areenalla ja se tunnelma, mikä oli siellä kotiyleisön edessä, kun pelattiin, niin varmasti jotain semmoista ikimuistoista. Jordan. Paras ominaisuuteni on, että osaan tehdä vähän kaikkea. Että ei ole silleen mitään suuria heikkouksia. Kerroin vaimolleni, että auton avaimet on tuossa pöydällä. Joo, näyttää siltä, että mä oon googlettanut meidän otteluohjelman viimeiseksi. Varmaan jotain joulupukki-juttuja lapsille luulen. Eilen oltiin vähän altaa. Polsi.